Tänään Arttu opettaa, miten tehdään salaattia. Noniin. Tämmönen jäävuorisalaatti. Tässä on tämmönen kiva. Joo. Vähän niinku kaali Joo. Vähän salaattia, joo. Pitääkö toi laittaa tänne noin? Joo. Ottaa vähän jääkaapista tässä sinne laitettaisiin. En mä nyt rupee sentään pilaan ruokaa. Tänne paprikaa. Mä tonne kumminkaan rupee mitään koskenlaskia heittelee. Vaikka kyllä mieli tekis. Pilkotaas tonne vielä sitten. Saatanan kaalit. Menen perkele. Arttu kokkaa. Kyllä tää on hauskaa. Voi vittu. Joo. Tää on hauskuudet olla. Täydellistä. Kulla on ihan vitu hyvä. Joo. Kyllä tästä salatti tulee. Moro.